Hei, minun nimeni on Martti Sireen, olen taikuri ja Katja avustaa minua seuraavassa tempussa. Voitko sekoittaa sen korttipakan? Ja kun Katja sekoittaa tämän korttipakan, niin hauskinta tässä on se, että tuosta pakasta tulee sellainen, että juuri tarkalleen tuossa järjestyksessä kortteja ei koskaan aikaisemmin ole ikinä ollut korttipakassa. Todennäköisesti sille, että olisi juuri tarkalleen samassa järjestyksessä olevat kortit on 52 kertoma. Eli 1×2×3×4 aina sinne 52 saakka. Joten näin ainutkertainen esine nimetään juuri Katja Pakaksi. Ja vaikka tämä näyttää, siis tietysti näyttää siltä, että se on sekoitettu pakka ja se näyttää ihan tavalliselta sekoitetulta pakalta, niin tällaista korttipakkaa meillä vaan ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Ja minun taikurifilosofiani mukaan, jos meillä on ainutkertainen esine, niin sillä pitää olla ainutkertaisia ominaisuuksia. Katsotaan, mitä ominaisuuksia me löydämme Katja Pakasta. Otatko täältä yhden kortin? Noin, näytät vaikka kameralle. Ja laita se tuohon samaan paikkaan takaisin, mistä kortin otit. Nostatko noin 2/3 tuosta pakasta tuohon viereen? Noin. 4. Koska tuossa on 4, minä lasken pöydälle 4 korttia. 1, 2, 3, 4. Koska tuossa on 2, minä lasken 2 korttia pöydälle. 1, 2. Koska siinä on 6, minä jaan 6 korttia pöydälle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nyt Katja, ensimmäisen kerran kerrotko minulle, mikä oli se kortti, jonka Katja Pakasta otit ja laitoit vielä samaan paikkaan äsken takaisin. Ruutu 5. Katsotaan. Tämä olisi nimittäin hyvä tempo, jos toi olisi ruutu 5. Ja kyllähän se oli.